Odotetaan heti. No niin. Tää punainen, valkoisia pilkkuja. Täältä löytyy mun bagista tosiaankin hiuslenkki. Mulla on melkein aina mukana hiuslenkki. Ja sitten täältä löytyy dollarin seteli. Tää on mun... Mä tulin 2 viikkoa sitten New Yorkista, niin toi on sieltä. Mä unohdin antaa sen Samulille, kun mä lähdin. Sitten patteri. Nää menee mun tohon latte siihen sellaiseen juttuun. Tää on itse asiassa, mun pitäisi viedä tää pois, kun se on tyhjä. Sitten löytyy tällaiset vekkulit jutut, että tällä voi tota pyyhkiä silmälaseja. Siis mä sain tän mun optikolta, mutta tää paketti on vähän ehkä epäilystä. Mä en tiedä, miksi ne on tehnyt tän tällaiseksi, mutta piu piu. Se on siis silmälasien pyyhkimisen täysin viaton. Sitten mulla on kartta just jäänyt tosta mun Amerikan reissusta tänne laukkuun. Ja sit täältä löytyy kivi. Mä en oo ihan varma, että mihin tää liittyy. Siis ehkä tää oli mukana yhdessä mielenosoituksessa. Tää on niinku yllättävän siisti tää sisältö, että yleensä mulla on jotain kookoshippuja tai käytettyjä nenäliinoita jotain, mutta tää oli nyt jotenkin ihan todella katseen kestävä kokemus. Tämä What's in my bag? Tässä se oli se kaikki. Tällaisia ovat suomalaiset käsilaukut. Se oli siinä. Joo, se oli siinä.